Heippa! Kiva, kun olet löytänyt tämän videon. Ja tällä videolla saatte tietää vauvan nimen. Ja nyt on perjantai, kun me kuvataan tätä pätkää. Ja huomenna me mennään lauantaina ostamaan kaikki herkkuja. Ja sitten siivotaan. Ja sunnuntaina me pidetään vauvan nimijuhlat. Ja saatte nähdä valmistelua ja juhlapäivää ja ne varot kameraa. Ja sitten lopuksi esitellään kaikki nimijuhlalahjat. Mut kiva, kun oot tämän videon parissa. Vauva menee tänne kattomaan. Noin. Ja kattokaa, mitä mä tilasin netistä. Tittidii. Kolmannen tällaiseen. Tässä on Lukas, tuossa on Jade ja tässä on tämä vauva. Ja tässä taulussa lukee siis vauvan syntymämitat. Ja tässä kuvassa on niinku ihan samankokoisena, minkä kokoisena oli kun synty. Ja mä laitan nyt tämän vauvan taulun tähän seinään. Mutta ette saa nähdä tätä nimeä vielä. Mun pitää siirtää nämä tähän ja sitten toi kolmas tuohon. Keksin, että voisi tehdä siihen, kun nimijuhlat alkaa, niin siihen alkuun sellaisia, että antaa kaikille vieraille tämmöisen lapun. Mä löysin tuolta kaapista kolme eri väriä, vihreätä, violettia, sinistä. Niin sitten tähän lappuun voisi kirjoittaa ne nimivihjeet ja sitten vieraat saa yrittää aluksi arvaa sitä vauvan nimeä. Tuommoinen hauska leikkimielinen ohjenumero. Mä vähän innostuin tekemään näitä. Kaikissa on ruusu piirrettynä. Arvaa vauvan nimi. Vihjeet. Neljä kirjainta. Nimi alkaa eri kirjaimella kuin muilla perheenjäsenillä. Mä tilasin juhliin ihan tämmöisen puisen nimikyltin kakun päälle. Ja mä voisin nyt näyttää vauvan nämä toiset nimet. Eli Marja, moni tieski jo sen. Se kulkee suvussa ja Jaden ja mun kolmas nimi on kans Marja. Ja tässä on toinen nimi, Amelie. Mun mielestä se on kaunis nimi. Ja sitten Lukaksella ja Jadella on kans toi toinen nimi A:lla alkava. Jade on Aurora ja Lukas on Anton, mutta sitten ton etunimen näette pian. Mä katsoin just vaatteet meille Lukakselle, sitten vauvalle, Jadelle ja mulle. Antti sai ihan itse katsoa omat vaatteensa.
Jade ja vauva on päiväunilla. Ja mä alan seuraavaksi vatkaan kermavaahtoa. Tos lukee vauvan nimi. Se on piilossa, ettei seuraajat vielä näe. Niin. Ja mä ajattelin tehdä tähän semmoisen kauniin kermavaahtojutun tämän avulla. En ole koskaan ennen koittanut tämmöstä. Ja sitten päälle tulee kukkasia. Mä laitan kermavaahdon sekaan tämmöiseen, niin siitä tulee vähän kuohkeampaa. Jee, kakku on valmis. Mä laitoin 3 ruusua tuohon ja sitten harsokukkia. Tosi yksinkertainen kakku. Ja sitten vielä tää nimikyltti tuohon. Mä yritän laittaa sen silleen, ettei te nää. Noin. Vauva nukkuu vielä, niin sain rauhasta jäädä. Toi kukkapuska on niin ihana. Ja mä oon niin tyytyväinen tähän kakkuunkin. Vaikka se nyt ei ole ihan täydellinen, mutta silti. Ja tässä on tosi hyvin vielä aikaa ennen kuin vieraat tulee. Yli tunti ainakin vielä. Mä ostin tämmösiä kertakäyttöhuppeja, lautasia ja näitä servettejä. Ensimmäinen mamma. Doris keksejä. Joo, mä meimettää. Meina, kun koko ajan vähän. No niin. Tuolla on toi Jaden viime vuoden nimijuhlailmapallo. Vauva on maidolla. Mä annan nyt kaikille nää laput. Sukunimen kertoo. Sukunimen olisi paljon helpompi arvata. Niin on varmaa. Niin. Oka peelä. Niin. Tää lukee Noora. Eikö Nora? Nora. Ei oo. Se olisi kyllä sopinut kans niin. Neljä kirjainta. Eri alku. Nyt vaihtoo nimi. No mulla on se Tina. Ei oo sekään. Mä arvasin, että joku ei tule mitään muuta. Tiina. Niin, se on 4 kirjainta. Niin. Ja eri kirjainta. Tosi hyviä oli nämä sukulaisten arvaukset. Tiina, Nea, Rosa, Eevi, Mona, Jade rypisti tämän, Nora ja Iiris. Ja yksi näistä on siis oikein arvattu. Mun veli on tiennyt vauvan nimen jo 1,5 vuotta varmaan. Ja voin kertoa sen verran, että tää ruusu on vihje. Ja nyt te varmaan tiedätte, että mikä se nimi on. Vauvan nimi on Rosa. Se on kaunis nimi ja sopii hyvin yhteen Lukaksen ja Jaden kanssa. Rosa nukkuu. Jade. Jade on ekana syömässä. Mä otan sitten se suklaa. Sokeri laittaa ne meillä. Niin sit yhden teille. Nyt tulee kivaa. Hyvä. Mä oon Riku ja Susanna ja Johanna. Säkki vaan joo! Joku lehto lapsi. Mikä siellä on? Se on nyt ihan sama, vaikka luottu säästääkin tuon spossuun, kun pankista ei nähdä korkoa. Ketä? Hei! En tiiä. Onko siellä leijona? Muistaaks tuija? Parempi se on myös. Kato. Kato, se on vähän infoa tuollainen metallinen. Kaikki kuvaa Jade. Jade. Missä pappa? Missä alemmas se kello? Jäisikö Lukaksi? Pusu. Ihana Rosa-sisko. Ihana Jade-sisko. Pusu. Miksi se istuu siihen siskonkaan?
Oho, ei se pamahtaa. Ei saa. Laitetaan näin, kaunis rusetti. Nyt me esitellään lahja. Täällä on kortteja. Sitten ihania vaatteita vauva sai. Tää on yksi mun lempi vauvojen vaatemerkki. Sitten tämmösee. Tiikeri. Sitten Lukas sai mummolta ja papalta tämmösen kellon. Sitten vauva sai. Mikäs tää on, Lukas? Semmonen juttu, minä laitetaan niinku rahaa. Semmonen hevonen. Mullakin oli pienenä. Niin se on jossain tuo kaapissa se sun. Ja laskitteko muuten, että monta kertaa videolla näkyy tää pupu? Tää ei ollut mikään lahja. Sitten vauva sai tämmösen. Mihin tää voi laittaa, Lukas? Se voi laittaa niinku siihen... Niinku se auto on niinku vauvalle, joo. Se istuu, niin sitten se näkee noja leikkeenellä. Joo, se on kiva. Sitten mä sain suklaata, tää oli mulle. Joo, mäkin sai. Joo, sä söit sen jo. Sitten tää pallo oli Jadelle. Kiva, kun tekin saitte jotain. Niin. Sitten tässä on vauvalle ja Jadelle. Ja sitten oli tämmönen ihana kukka. Ja sitten pussilakana setti, joka on Jadella muuten sama. Jade sai vuosi sitten sama. Olikohan tässä kaikki? Kivoja lahjoja. Mun pitää mennä imettää vauvaa. Hei, kiitos kun katsoitte videon. Rosa kiittää. Ja muistakaa pistää peukut pystyyn, tilata kanava. Ja me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Moi moi! Bye.